Hyvää huomenta. Pörssissä on nähty pientä huilausta laskussa erityisesti viime aikoina runnelluissa teknoosakkeissa. Inflaatiomurheet puhuttavat markkinoilla yhä enemmän, kun kenelläkään ei ole varmaa tietoa tämän inflaatiopiikin kestosta. Inflaatio tarkoittaa siis kertauksena yleistä hintatason nousua. Eilinen inflaatiodata Yhdysvalloista vahvisti inflaatiotarinaa, kun inflaatio juoksi 5,4% vauhdilla syyskuussa. Kuukausitasolla vauhti on hidastunut keväästä kylläkin. Ruuan, vuokrien ja polttoaineen kallistuminen iskevät nyt kunnolla kuluttajien kukkaroon. Ilmiön väliaikaisuudesta voi edelleen puhua, mutta väliaikaisuuden käsite venyy koko ajan. Yhdysvalloissa 5 vuoden inflaatio-odotukset ovat pinkoneet nopeasti viime kevään huippujen tasolle noin 2,4%, eli ei markkinakaan odota 5% inflaation kuitenkaan olevan mikään uusi normi, ainakaan vielä. Vastaavasti maailman tehtaassa eli Kiinassa tuottajahinnat laukkasivat 10% vuosivauhtia. Takana on erityisesti energian hintojen, kuten hiilen hinnan nousu. Kuluttajille näitä hintoja ei tosin ole vielä alettu siirtämään. Kiinassa tehtaat rohmuavat todella ison siivun kokonaisenergiakulutuksesta, mutta tehottomasti, sillä ne ovat saaneet energiaa hyvin halvalla hinnalla tähän asti. Panokset inflaation kanssa pöydällä ovat kovia, sillä karkulaiseksi lähtevä inflaatio pakottaisi keskuspankit reagoimaan äkillisesti. Markkina on tällä hetkellä kuin liian korkealle lastattu vankkuria, liian äkilliset käänteet vetohevosella voi kaataa kärryt pomppuisella tiellä. Blummalla oli tähän aiheeseen liittyen mielenkiintoinen käppyrä. Ainakin aiemmin tarjontashokkien aiheuttamat inflaatiopyrähdykset ovat lässähtäneet nopeahkosti, viimeistään muutamissa vuosissa, kuten tästä käppyrästä näkee. Toisaalta talouden jatkaessa kasvuaan kysyntä paisuu, mikä ruokkii lisää inflaatiota, mikäli tuotanto tai tarjonta ei pysy perässä. Toisekseen rokotusohjelmat etenevät epätasaisesti maailmalla, joten tuotanto saattaa kärsiä vielä pitkään esimerkiksi Aasian maissa. Täten nykyinen inflaatiopyrähdys saattaa käyttäytyä aiempia tahmeammin, mitä liukenemiseen tulee. Yhdysvalloissa jättipankki J.P. Morgan laukaisi suuryhtiöiden tuloskauden komealla tuloksella. Pankkituloksien seuraaminen antaa laajemminkin kuvaa taloudesta, koska pankit luotonannollaan toimivat talouden verisuonina. Talousympäristö on jatkunut vahvana delta-variantista ja pullonkauloista huolimatta. Yritysjärjestelyitä tehdään kuin viimeistä päivää, millä pankki vuolee tuohta. Toisaalta lainojen kokonaiskasvu jäi vaimeaksi ja kotitalouksien ja yritysten lainakanta jopa supistui viime vuoteen nähden. Pankki on taseeltaan vahva kuin linnoitus, kuten se itse asian tuolla termillä ilmaisee. Ainakaan pankeista lainaamisinnon ei pitäisi olla kiinni, koska Fedin luottopäällikkökyselyiden mukaan luottostandardeja löysennetään tällä hetkellä kuin viimeistä päivää. Kuten näistä käppyröistä näkee, monesti kriisin hetkellä luottokriteerit tiukentuvat niin, että saa hattu kourassa mennä anomaan pankista lainaa. Nyt lainaa tuntuisi lähtevän, jos ihmiset vain hakisivat sitä lainaa pankin tiskiltä tai internetin kautta. Tämä on hieman teknisempi kommentti, mutta pankkien lainaaminen on yksi avain inflaation luomiseen. Tästä oli viimeksi napakka ja hyvä pointti muun muassa Nordean makrokatsauksessa, mistä tämä käppyrä Japanin keskuspankin taseesta ja maan kuluttajahintojen kehityksestä on. Kuten olemme saaneet viimeisen 10 vuoden aikana huomata, keskuspankkien elvytys ja NS-digiprinttaaminen ei aiheuta inflaatiota. Toistan. Keskuspankin taseiden pullistuminen ei aiheuta yksin inflaatiota, toisin kuin monet edelleen luulevat. Narulla on vaikea työntää. Tämä näkyy hyvin myös Jenkeissä, missä keskuspankin tase on moninkertaistunut samalla, kun kuluttajahintaindeksi on noussut hyvinkin maltillisesti. Valtioiden budjettivajeetkaan, jotka spruittaavat keskuspankkirahaa sitten talouteen, ei vielä yksin ole riittänyt kiihdyttämään inflaatiota. Mutta jos yksityinen lainaaminen lähtisi kunnolla käyntiin ja alkaisi vetämään sillä narulla, se paisuttaisi kierrossa olevaa rahamäärää ronskisti, mikä taas voi herkästi lupsahtaa inflaatiolukuihin. Etenkin kun samalla tarjontapuolella on lukuisia ongelmia komponenttipulan ja muiden pullonkaulojen kanssa. Eroa jos keskuspankki elvyttää ostamalla velkakirjoja, niin se raha harvemmin päätyy itse reaalitalouteen kiertoon, mutta jos ihmiset ja yritykset lainaa pankit vuorostaan rahaa ja pankit sitä kautta luo uutta rahaa järjestelmään, niin sehän menee sitten yleensä suoraan talouteen kiertoon. Sen sijaan, että ihmiset murehtii siitä, että keskuspankit ne vaan elvyttää, kannattaisi vielä enemmän murehtia siitä, juokseeko kohta kaikki vauvasta vaarin pankkeihin lainaamaan rahaa ja käyttämään sitä rahaa oikeassa taloudessa. Puhutaan tällä videolla vielä puolijohdepulasta, joka iski nyt myös pörssiyhtiöistä isompaan ja mahtavimpaan, eli Appleen. Jos se vaikuttaa Appleen, se vaikuttaa oletettavasti kaikkiin. Sitten vilkaistaan Kiinan kiinteistökehitysyhtiökriisin kehittymistä
Ja loppuun minulla on pieni muistutus varovaisuudesta taas markkinalla. Usein kriisit eivät eskaloidu, mutta kun ne tekevät, niin tulee tuperrapinat. Kiitän tässä vaiheessa videon katsomisesta. Muista laittaa peukkua ylös ja kommentoida, jos opit jotain uutta ja viihdyit. Globaali puolijohdepula näyttäytyy konkreettisina esimerkkeinä, esimerkiksi maailman arvokkaimmassa pörssiyhtiö Applessa. Apple varoitti, että suunnitellun 90 miljoonan iPhone 13 sijaan onnistutaan valmistamaan vain 80 miljoonaa uutta lippulaivatuotetta. Syynä puolijohdepula. Apple on maailman suurimpia puolijohteiden rohmuajia ja siellähän on aika vahva neuvotteluasema tietysti. Toisaalta esimerkiksi meillä Suomessa eilen Ponsse, metsäkoneyhtiöistä mahtavin, antoi posarin, eikä puolijohdepula tunnu kauheasti metsäkoneiden tuotantoa haittaavan, ainakaan vielä. Yhtiö kyllä totesi komponenttien saatavuuteen liittyvän merkittävää epävarmuutta. Toki mainittakoon myös se seikka, että Ponssen tarve puolijohteisiin on jokseenkin pienempi kuin Applen kokoisen jättiläisen. Suskehanna-nimisen puljun lähteiden mukaan puolijohdon jono on venynyt 22 viikon mittaiseksi, mikä on ennätys. Tämä indikoinee, että puolijohden murheet jatkuvat vielä tovin. Muun muassa autoala on menettänyt Bloomman tietojen mukaan yli $200 miljardia myyntiä tänä vuonna, kun autoja ei saada rullattua tehtaalta ulos. Tosin näissäkin asioissa on hyvä muistaa, että pörssi katsoo väliaikaisia ongelmia usein sormien läpi. Osakkeissahan on kyse pitkän aikavälin kassavirtojen nykyarvon hahmottelusta. Esimerkiksi globaali autoalan ja komponenttien indeksi tänä vuonna on noussut vähän, eli sijoittajia puolijohdepula ei tunnu liikaa säikäyttävän. Evergranden setsualainen soppa on jatkunut kiehumistaan tasaisella liekillä, mutta markkinalla yleensä unohdetaan potentiaaliset kriisit nopeasti, ellei ne heti eskaloidu. Niin näyttää toistaiseksi käyvän tälläkin kertaa. Evergrandesta alkanut kriisi on levinnyt ja alati useammalla vivutetulla korttitalolla jäänyt lainoja tai lainakorkoja maksamatta. Maailmanlaajuisesti noin $140 miljardin edestä lilluu lainoja, jotka treidaavat vapaasti suomennettuna ahdistunein distressed hinnoin. Eli on hyvin epävarmaa, saako sijoittajat rahojaan takaisin. Jotain kriisin mittakaavasta kertoo, että noin puolet näistä lainoista on kiinalaisten kiinteistökehitysyhtiöiden lainoja. Mutta markkinallahan näihin uutisiin ei olla enää reagoitu kovin merkitsevästi. Vaikka Peking ei ole inahtanutkaan kannassaan leikata paisunutta liikavelkaantumista kiinteistösektoriyhtiössä, ei dominopalikkamaisen sekasortoon tunnuta uskovan. On mielenkiintoista nähdä, kuinka syvälle tämän velkakuristamisen kanssa voi sukeltaa ennen kuin alkaa laipiot painumaan sisäänpäin. Kiinteistökehitysfirmojen pitää myydä paniikissa asuntoja markkinalle, mikä laskee hintoja. Laskevat hinnat vaikeuttavat entisestään taas velkojen maksamista. Tavallisten kiinalaisten varallisuudesta merkittävä osa taas lepää asunnoissa. Voimakas lasku asuntojen hinnoissa voisi ajaa koko talouden deflaatioon ja tuskaiseen velkojen sulatteluvaiheeseen. Mutta jos velkaantuminen jatkuu ja asuntojen hinnat nousevat entisestään, ajautuu talous lopulta vielä pahempiin ongelmiin. Aika näyttää, miten Pekingissä manööveröidään tämän dilemman läpi. Kriisien eskaloitumista on kyllä aina paha arvailla. Esimerkiksi euroalueen räjähtämistähän on povattu ties kuinka monta vuotta ja vielähän tämä himmeli kitkuttelee eteenpäin oikein hyvin. Pörsseille pahat kriisit tulevat pääosin tietysti yllätyksenä. Ennen vuoden 2008 finanssikriisiä markkina kyllä laski hieman, mutta käsittääkseni todella rajuun kriisiin uskoi vain harva. Asuntomarkkinalta alkoi pihisemään ilma ulos ja pankit voi huonosti muutaman kaatuessa asfalttiin kuin torstaikalleen asiakkaat taksijonossa, mutta SP500-indeksi pakitti rauhallisesti vain 20% tämän näyn keskellä. Sitten yllättäen Lehman Brothers päästettiinkin kumoon syyskuussa 2008 ja kriisi eskaloitui yhdessä yössä pahimmaksi finanssikriisiksi sitten 30-luvun pahamaineisen laman. Pörssi sukelsi melkein 50% lisää seuraavan puolen vuoden aikana. Useimmat pahat skenaariot ei realisoidu, mutta tämä on hyvä esimerkki muistuttamaan sijoittajia siitä, ettei pidä tuudittautua valheelliseen tunteeseen, että hommat olisivat markkinalla ja viranomaisilla aina hanskassa. En halua marata piruja seinille, mutta katso nyt tuota käppyrää hetki, paitsi jos ajat autoa tätä kuunnellessa. Tuollaisia romahduksia, jotka kestää pitkään, tulee pörssiin harvoin, mutta aina välillä silti. Se on normaali osa taloutta. Kannattaa välillä miettiä hetki, miten oma maha ja hermot kestäisi istua nykyisten omistusten päällä, mikäli pörssi joskus päättäisikin viedä salkun syvä sukellukselle. Näitä yleensä kannattaa miettiä jo etukäteen, vaikka koskaan näitä ei voi tarkasti ennustaa. Jos näitä asioita rupeaa stressaa siinä vaiheessa, kun jo romahtaa, on vähän liian myöhäistä. Inderes.fistä löytyy tänään muun muassa tuloskausi ennakkokommentteja Evlistä ja Scanfilista. Sen lisäksi mukana on tietysti analyytikon kommentti Ponssen posarista ja makroa. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.